Hengenvarin Toni, lasin kuvalta ja Iittalon lasitehtaan. Puolan autobaaseja muun muassa, sitten lanterneja, leimuja ja kaikkea mitä tarvitsee fyysistä. Henkilökohtaisesti olen nyt tällä hetkellä ollut täällä Iittalassa 3 vuotta. 4 vuotta tulee täyteen 31. päivä heinäkuuta. Ja näinä 3 vuoden aikana ei henkilökohtaisesti yksikään työpäivä ei ole tuntunut työpäivä. Lasipuhallusammattina on mielenkiintoista ja mukava. Lasi kiehtoo materiaalina. Se vie mukanansa ihan totaalisesti. Mollen kautta avustavasti sieltä näin, että oli oppisopimuspaikka alussa. Sitä kautta sitten tänne. Koulutuskeskusta Bastian kautta. Ja yhteistyössä Iittalolla tätä nyt tehtävän kanssa. Oppisopimuskokemuksena erilainen. Se on poikkeavaa normaaliittisen työstä. Lasinhuoltaja ei hirveästi ole Suomessa ja kouluja varsinkaan. Sitten lähtökohdat, mitkä meikäläisellä oli tähän hommaan, niin aivan nolla. Eli kaikki tuli opeteltua kantapään kautta täällä. Itse henkilökohtaisesti olen nyt tällä hetkellä ollut täällä Iittalassa 3 vuotta.